tullaan takaisin Kauneustupen kanavalle. Mä oon Aino ja mulla on Aino-niminen Meikki-kanava täällä YouTubessa. Ja tänään mä ajattelin tulla tekemään teille tämmösen ruusukultaisen cut crease halo meikin. Ja mä en oo koskaan aikaisemmin kokeillut tällaista tekniikkaa, että tehdään cut crease ja halo samaan meikkiin. Ja tästä meikistä tuli ihan mieletön. Mä tajun, miksi mä en oo aikaisemmin kokeillut tätä tekniikkaa. Ja jos sä haluat tietää, että mitä mä tein tämän meikin, niin jatka katsomista. Aloitetaan silmien pohjustuksesta ja mä käytän tätä Mäkin Soft Ochre Paint Pottia. Mä otan meikkipohjaa jo valmiiksi. Tänään muuten keskitytään vaan sillä olennaiseen, että tehdään silmät ja varjostukset ynnä muut ja sitten myös huulipunat. Mutta että meikkipohjaa jätetään sitten johonkin toiseen kertaan. Mä laitan vaaleita luomiväriä tuohon pohjustuksen päälle. Koska jos ei tätä kiinnitä, niin sitten noi häivitykset tulee olemaan tosi paljon vaikeampia. Jos lähtee suoraan tommoseen tahmeeseen pohjaa häivyttöön. Ja mä tykkään käyttää tällaista vaaleita, koska mä saan siinä samalla tämmösen kivan korostuksen tänne kulmaluulle. Mut tänään olisi tosiaan tarkoituksena tehdä semmonen vähän ruusukultainen, semmonen ihana hempeä halo cut crease. Ja mä otan nyt mun siipälätin, missä on Makeup Geekin luomiväriä. Ja mä aloitan tämän meikin häivityssävyllä ja mä käytän siihen tätä Makeup Geekin frappe luomiväriä. Mä suosittelen käyttää häivityssävyyn isoa fluffia sivellintä. Se tekee siitä häivityksestä paljon helpompaa. Ja mitä pöyhkeämpi se sun sivellin on, niin sitä pehmeämmän lopputuloksen sä saat sillä tehtyä. Mä yritän tässä kohtaa vähän alkaa katsoa tuota muotoa. Ja tosiaan tänään tehdään semmonen halo meikki, niin mä haluan, että tää on semmonen tosi pyöreä. Eikä yhtään semmonen kissamainen. Ja mä koitan muistaa myös aina sulkea sen täältä ulkonurkasta, kun ihan sellaisissa tavallisissa kissamaisissa meikeissä mä normaalisti jätän tämän ulkonurkan tavallaan auki. Nyt mä vähän suljen sitä tässä samalla. Sitten mä otan vähän tummempaa sävyä ja tää on Anastasian Sienna. Mä käytän tällaista lättäpäistä sivellintää ja mä pakkaan sitä tänne ulko- ja sisänurkkaan. Mä yritän saada tästä mahdollisimman paljon tätä pigmenttiä nyt irti. Sen takia mä tälleen taputtelen, enkä sillä lailla ihan hirveästi vetele ympärinsä. Ja keskiosa jätetään vapaaksi, koska tehdään tosiaan sellainen halo-tyyppinen meikki tänään. Mä otan vielä toisenlaisen siveltimen, tää on Mäkin 217. Ja mä käyn tällä vielä tuolla luomivaassa. Ja nyt ennen kuin laitetaan peitevuodetta tänne, niin nyt pidetään huoli, että on kunnolla täältä häivytetty. Sitten me tehdään se cut crease -osuus ja tähän sä tarvit jonkun vaalean peitevuoteen. Mä käytän itse Tarten Shape Tapea tänään. Ja tehdään tällä sellainen cut crease nyt tähän keskelle. Kansii välillä katsoa peilit silleen, että kallistaa päätä vähän taaksepäin ja sitten taas eteenpäin, että näkee vähän, että mihin kohtaan se tulee ja mihin sä sen haluat. Mä haluan, että se tulee ihan vähän tosta mun oman luomivaan yläpuolelle, koska sit se myös näkyy sieltä. Ja tosiaan tämmönen pyöreä terävä reuna tehdään tonne ylös. Tää saisi olla niinku kapeampi just tosta ripsirajasta. Sit se saisi vähän leventyä tonne ylös. No. Sit mä otan tällaisen Nyxin metallipaletin. Täällä on tällaisia ihania sävyjä. Ja mä otan tosta tollasta ruusukultaista sävyä. Mä suihkasin päälle vähän Kat Von D meikin kiinnityssuihketta. Ja sit mä laitan sen tohon peitevuoteen päälle. Tässä kansi olla aika nopea, koska toi peitevuode jämähtää tosi nopeasti ja sen takia mä teen just yksi ilma kerrallaan. Voi vitsi, tästä tulee ihanan näköinen. Sit vähän häivitellään noit reunaa. Mä otin tän saman siveltimen, millä laitettiin alkuun sitä tummaa. Mä koitan pikkasen häivitellä näitä reunoja tästä. Siis tää peitevuode täällä alla tekee niin suuren muutoksen, jos miettii sellaisia ihan tavallisia halo-meikkejä. Mä rakastan sitä, että on tommonen sharppi toi luomivaan reuna tuolta. Mulla on nyt vielä peikit naamassa, mutta antaa olla siihen asti, että mä saan noin alaluomit tehtyä. Ja nyt mä ajattelin ottaa vielä sitä sienaa, mitä käytettiin tuon sisä- ja ulkonurkissa. Ja mä laitan sitä nyt ihan koko matkalta tänne alaluomelle, että mä en jätä nyt rakoa tonne keskelle. Ja sit sillä frapella, millä tehtiin ihan ensimmäisenä, niin mä häivytän tätä. Mulla on Mäkin 239 sivellin. Tää on kiva, kun tää on aika tämmönen kapea, niin täällä pääsee hyvin tänne alaluomille. Sitten mä taivutan mun ripset. Ja mä laitan Lancomen Hypnose ripsiväri ylä- ja alaripsiin. Mulla on aina hirveät paineet, jos mulla on joku hieno luomivärisysteemi tuolla luomilla, koska mä aina oikeasti sotken ripsarin kanssa. Sitten mä laitan tekoripset ja mä ajattelin tänään käyttää ekaa kertaa tällaisia House of Lassesin ripsiä. Näiden nimi on Mon Cherie ja mä en koskaan ennen käyttänyt näitä, joten katsotaan, miltä nää oikein näyttää. Mä vastaisin, että tässä on tosi paksu tää ripsinauha, niin mä teen sittenkin vielä tommosen pienen rajauksen tänne ripsien tyveen. Mä käytän siihen tällaista Tarten geelimäistä eyelineria. Mut joo, mä en tee mitään siipeä enkä mitään, ihan vaan tommonen pieni rajaus, että noi ripset sit vähän sulautuis.
No, superkivat nämä ripset. Mä en osannut yhtään arvata, että nämä on näin ihanat. Mut jes, silmät on nyt valmiit, niin jatketaan nyt tätä meikkipohjan tekemistä. Ja tosiaan peitevoiden, meikkivoiden, primerit, nämä on kaikki tehtynä ja siirrytään suoraan aurinkopuuteriin. Tää on mun yksi suosikeista. Tää on ihan uusi hankinta. Tää on Physicians Formula, tämmönen Butter Bronzer. Ja siis tää on niin hyvä. Tää tuoksuu ihanalle, tää tuoksuu siltä, kun olisi lähtenyt ulkomaille. Tää sävy on tosi hyvä, varsinkin jos on tämmönen vaalea iho niin kuin mulla. Ja tässä on ihana semmonen pehmeä koostumus. Mä käytän Morphin Y5-sivellintä tähän. Ja kevyesti tupsuttelen tänne poskille. Mä laitan myös vähän tänne leukalle. Ja otsalle. Sitten mulla on samalta merkiltä tämmönen Butter Blush ja tää sävy on Natural Glow. Tää on itse asiassa menossa rikki, siis tää vaan murenee ja tää koko pannu lähtee täältä irti. Niin mä en vitsi tätä hirveästi tässä heilutella, mutta en suostu luopuun, koska tää on ihan täydellinen. Tässä on niin ihana sävy, tää on ihana semmonen kesäinen. Otan tämmösen pienen varaslähdön nyt tohon kevääseen. Ja Morphin M530 siveltimellä mä pyörittelen sitä tänne poskille. Mä oon tykännyt lähiaikana tuoda poskipunaa enemmän just tähän etuosaan, kun ennen mä pidin sitä niin tuolla ton varjostuksen kasamassa. Nyt mä oon yrittänyt olla vähän rohkeampi sen kanssa. Sitten mä otan MACin Mineral Skin Finishin sävyssä Let's Get Paid. Mä käytän tätä highlighterina. Tykkään laittaa sitä poskipäitten lisäksi myös sille, että mä tuon sitä vähän tänne ohimoille ja vähän tuohon kulmakarvan yläpuolelle. Tulee tommonen pieni C-muoto tohon. Sitten mä laitan sitä vähän nenään omarinkaarelle. Ja pienemmällä siveltimellä vietän sen silmän sisämukkaan. Tää on MACin 219 kynäsivellin. Ja sitten vie sipasu tänne kulmaluulle. Sitten lopuksi mä suihkotan vielä koko kasvolle tällaista Kat Von D Makein kiirityssuihketta. Huuliin mä ajattelin käyttää tällaista Permineralsin nestemäistä huulipunaa. Tää sävy on Boss ja tää on niin ihana. Ja siis tää tuoksuu ihan jollekin ihanalle suklaaleivokselle. Tässä olisi nyt tää mun valmis meikki tästä Cut Grease Halo meikistä. Toivottavasti tykkäsit tästä. Mun mielestä tästä meikistä tuli ihan superhyvä. Ja mä aion todellakin käyttää tätä tekniikkaa myös jatkossa. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin muista laittaa tälle videolle peukku ylös ja tilaa Kauneustupen kanava tosta alhaalta. Mä laitan myös mun oman kanavan tiedot tonne kuvausboksiin, niin voit käydä sieltä sitten klikkailemaan myös mun kanavan puolelle. Ja ei kai mulla muuta kuin, että kiitos tosi paljon, että katsoit tän videon. Ihanaa kevään odotusta ja nähdään taas pian. Moi moi!